Nyt. Moikka vaan kaikille! Harjoitellaan nyt tää meidän tanssihaaste kappale, katutanssi. Ja mä näytän ensin nämä liikkeet ja tässä on Ramon, joka esittää nämä samat liikkeet istuen, eli pyörätuolillakin pystyy osallistumaan. Eli lähdetään sillä lailla, että otetaan kitarat käteen. Leikitään, että meillä on kitara ja ihan alkuun tulee kitara lentää 4 askelta eteen. 1, 2, 3, 4, auki ja kiinni. Ja taakse 2, 3, 4, auki ja kiinni. Ja ristiin 2, 3, 4, ristiin 2, 3, 4, auki, auki, ylös ja alas 2, 3, 4. Hilsen pois, hilsen pois, hilsen pois, hilsen pois. Ja mitäs sit tuli? Auto. Ai ei, tuliko? Joo. Auto 2, 3, 4, auto 2, 3, 4. Nyrkki, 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 nyrkki. Olkapää, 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 olkapää. Ja ympäri 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ympäri 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja lentokone, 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 lentokone ja lentokone, lentokone, lentokone ja lentokone. Ja pyörätuolin kanssa voi vaikka joku kaveri pyörittää sitten. Näin.